valitsin tämän suomalaisen teho-energiajuoman sen takia, että tämä sisältää en minä tiedä, kun ilmasuurennuslasia mitään näe. Se ei sovi karppaajille. Ja minähän olen Atkins-dietillä juuri parasta aikaa. Ja paino putoo oikein. Silmissä näkyy, että taas on paino pudonnut. Täytyy olla pikkasen sokeria saada, kun on aivot tarvii sokeria, kun mulla on helvetin suuret aivot. Niin, siis aivot polttaa sokeria, niin ei mun keho sinällään, mutta siis aivot tarvii sokeria, kun mulla on hirveästi ajatuksia koko ajan. Yeah.